Tässä on tänään tullut talliin Urali. Mallia Tee se itse. On siellä ainakin Mäntätalolla. Sitten on laatikkoita, pakoputkea ja vaunun runkoa ja kaasuttajia. Mitäs kaasuttajia ne näyttää olevan? Ja siellä laatikossa, otetaanpas vähän valoa, renkaita 3 kappaletta. Vararengas on vissiin toiko ei ihan ajamaton. No siellä satulaa ja perää näyttää olevan ja kaikella on peränsä. Makasuoja, mitäs tuolla kurkki? Sielläkin on iskareita. Tässä on runko. Ja niin, tässä on sivuvaunurunko. Siinä on itse sivuvaunu takaluukulla. Takaluukku ei vissi ole. Ja etupyörä. Mallia tommonen. Että sillai. Siellä on kanssa näin. Tollanen. Ensikosketus Uraliin. Vaikka onhan mulla jo ennestään Uralin keula. Ja tässä on samanlainen Uralin keula. Mutta niin kuin sanottu, niin palapeleinä. On siinä tuulikatekki. Ja aika hyvä, kun siinä on selkänojan on selvityslokero. Katsopas maa, se on. Dniepristä ei löytynyt. Että tällaista on tänään tullut talliin. Nyt nämä vaan pitää siirtää jonnekin, että voimme saada autonsa tänne. Ennen kuin tulee rähinä.